Esitimme tänään PK-yritysbarometrin tulokset, sekä alueelliset että valtakunnalliset tulokset täällä Seinäjoella. Etelä-Pohjanmaan alueella suhdannenäkymiä kuvaavan saldoluvun kehitys on jatkunut myönteisenä keväästä 2016. Saldoluku on nyt 18, joka on 10 prosenttiyksikköä parempi kuin keväällä. Etelä-Pohjanmaan alueen PK-yrityksistä arvioi suhdanteiden paranevan 34% ja heikkenevän 16%. Noin puolet vastanneista arvioi tilanteen pysyvän ennallaan. Nämä PK-yritysbarometrin tulokset vahvistavat sitä tunnelmaa, joka on välittynyt kesän ja alkusyksyn aikana alueemme PK-yrityksistä. Investointien osalta saamme alueella sen sijaan edelleen odottaa liikkeelle lähtöä. Investoinneille on vielä useita jarruja, kuten yleinen taloustilanne. Joka kolmas alueemme PK-yrityksestä suunnittelee omistajan vaihdosta seuraavan 10 vuoden aikana. Määränä tämä tarkoittaa noin 4000 yritystä. Sen vuoksi alueemme toimijoiden yhteisen vahvan tahtotilan jatkuminen omistajanvaihdosten edistämisessä on tärkeää.